Tervetuloa seuraamaan Exodus tänään ohjelmaa. Minun nimeni on Pekka Sartola ja tämän ohjelmasarjan jaksossa numero 14 seuraamme maailmanhistorian tärkeimpien tapahtumien jälkeistä aikaa. Nyt tarkastelemme Israelin kansan hajannuksen alkua ja siihen liittyviä orastavan antisemitismin alkutaipaleita, korvausteologiaa ja kahden liiton teologiaa, jotka molemmat saivat alkunsa jo apostolisen aikana. Sen jälkeen, kun keisari Hadrianus karkoitti juutalaiset pois maastaan ja kaupungeista diasporaan noin vuonna 135, erilaiset näkymät Israelin ja Jumalan sekä Jumalan ja perustetun seurakunnan välisiin suhteisiin alkoivat saada yhä laajempaa jalansijaa. 2000 sitten perustetun seurakunnan Kristuksen ruumiin keskuudessa on kautta historiansa ilmennyt ja noussut esiin erilaisia vaihtoehtoja siitä, mikä on sen ja juutalaisen kansan välinen oikea suhde. Miten uuden liiton kristittyjen tulisi suhtautua juutalaisiin etnisenä ryhmänä ja Israelin valtiona ja samalla osana Jumalan suunnitelmaa ihmiskunnan pelastamiseksi. Vai onko näillä asioilla mitään raamatullista perspektiiviä? Onko Jumala muuttanut suunnitelmia vanhan liiton päättymisen jälkeen, kun Israel epäonnistui suhteessaan Jumalaan ja etenkin uuden liiton myötä muodostuneeseen yhteen ja ainoaan tapaan saavuttaa Jumalan mielisuosio, siis Jeesuksen ristin kuolemaan ja sovitukseen vain sitä kautta? Näissä asioissa, kuten monessa muussakin, kristikunta on jakautunut useampiin eri leireihin, jotka tietysti ovat vakiintuneen tavan mukaan kaikki mielestään ehdottoman oikeassa. Ajatus, että Jumala olikin hyljännyt kansansa lopullisesti, muodostui eräksi pääteemaksi, ja sitä vauhditti käsitys siitä, että Jumala oli sallinut jopa Herodeksen rakennuttaman temppelinkin tuhoutua roomalaisten toimesta vuonna 70 ja rankaisi näin israelaisia. Nämä epäraamatulliset mielipiteet kehittyivät hyvinkin nopeasti opillisiksi teemoiksi, joista eräs syntyi jo alkukristillisenä aikana, pitäen sisällään omituisen ajattelumallin seurakunnan tai kirkon suhteessa pelastukseen ja juutalaisiin. Kysymyksessä on nimittäin korvausteologian nimellä kulkeva opillinen harha. Sen pääsääntöisen ajattelumallin mukaan seurakunta, tai oikeammin kirkko, olisi korvannut lopullisesti Israelin niin Jumalan omaisuuskansana kuin myös hänen tahtonsa ilmaisemisen välikappaleena. Tämä johtui kirkon oppien mukaan siitä, että Israel hylkäsi Jumalan tahdossa vaeltamisen ja siirtyi palvelemaan epäjumalia ja toiseksi siitä, että juutalaiset olisivat surmanneet Jeesuksen. Muitakin argumentteja toki löytyy ja uusia sellaisia on kehitelty vuosisatojen saatossa ja saatu mielestään oivallisia syitä juutalaisvainoihin. Kun Paavali kirjoittaa ja puhuu Israelista, hän siis korvausteologian mukaan tarkoittaakin vain hengellistä Israelia, joka onkin seurakunta. Se voi tietysti kuulua myös juutalaisia, mutta vain messiaanisia, siis Jeesukseen uskovia. Kristinuskon tultua Rooman valtion uskonnoksi ja kirkkoisien saadessa mielipiteineen yhä enemmän valtaa, alkoivat myös juutalaisten osaksi koituneet vainot olla arkipäivää. Nikean konsiili määritteli vuonna 323 korvausteologisen mallin silloisen katolisen kirkon viralliseksi käsitykseksi asiasta, ja siihen yhtyvät lähes kaikki arvovaltaiset kirkkoisät Augustinuksesta alkaen. Sen mukaan kristillinen kirkko on siis korvannut Israelin, tarkoittaa siis juutalaista kansaa ja Israelin maaperää Jumalan suunnitelmissa, tai tarkemmin sanottuna kirkko on siis Israelin jatkumo, joka sulkee pois entisen Israelin. Juutalainen kansa ei ole enää valittu kansa, vaan itse asiassa he eivät eroa enää millään tavalla mistään muusta maailman eri kansaryhmästä. He ovat siis vain yksi kansa muiden kansojen joukossa. Ilman parannusta, uudesti syntymää ja ennen muuta kirkkoon liittämistä juutalaisilla ei ole tulevaisuutta, toivoa eikä kutsumusta Jumalan suunnitelmissa. Sama pätee kaikkiin muihinkin kansoihin ja ryhmiin. Nyt on huomattava, että katolisen kirkon opin mukaan ihminen voi pelastua vain kuulumalla katoliseen kirkkoon. Korvausteologian mukaan, kun apostolien tekojen toisessa luvussa kerrotun helluntai-tapahtuman jälkeen mainitaan Israelin miehet, se viittaakin tuolloin syntyiseen seurakuntaan, tai siis kristilliseen kirkkoon.
Israelille Raamatussa annetut lupaukset, liitot ja siunaukset otettiin pois juutalaisilta ja annettiin seurakunnalle, joka on syrjäyttänyt heidät. Juutalaiset ovat kuitenkin Raamatussa olevien kirousten alaisia, koska he ovat hyljänneet Kristuksen ja huutaneet ristiin naulitsemisen puolesta, tulkoon hänen verensä meidän ja lastemme päälle. Kun Paavali puhui Israelista jalona öljypuuna ja ei juutalaisista, Jeesuksen seuraajista luonnonvaraisena öljypuuna, niin korvausteologit ovat erottaneet Israel öljypuun tästä asiayhteydestä ja korvanneet sen katolisella kirkolla. Paavali toteaa kuitenkin vastaan sanomattomasti ja selvästi, että seurakunta kuuluu todellakin samaan jaloon öljypuuhun, joka Israel on ollut. Siksi Israelin seurakunnan erottaminen toisistaan on väärin. Oikeammin on sanoa, että juutalaiset tullaan aikanaan oksastamaan aitoon Kristusöljypuuhun, siihen, johon Jeesuksen seuraajatkin kuuluvat. Varhaisten kristittyjen kirkkoisien vihamielisyys juutalaisia kohtaan kuvastui useissa heidän kirjoituksissaan. Onkin hyvin kuvaava, että näiltä ajoilta alkoi todellisuudessa jo antisemitismi kehittyä. Esimerkiksi Justinius Marttyyri puhuessaan juutalaisille sanoi, pyhät kirjoitukset eivät ole enää teidän, vaan meidän. Lyonin piispa Ireneus julisti, että juutalaiset on erotettu Jumalan armosta. Tertullianus kirjoitti tutkielmassaan juutalaisia vastaan, että Jumala oli hyljännyt juutalaiset kristittyjen hyväksi. Eusebius kirjoitti jo 300-luvun alussa, että juutalaisille pyhissä kirjoituksissa mainitut lupaukset koskivat kristittyjä eivätkä juutalaisia, joskin kiroukset eivät kyllä koskemaan juutalaisia. Hän väitti, että kirkko oli vanhan testamentin jatkumo ja sen vuoksi juutalaisuutta ylempänä. Nuori kirkko julisti olevansa itse asiassa oikea Israel hengen mukaan ja siten Jumalan lupausten perillinen. Se katsoi voimansa häpäistä Israelia kutsumalla sitä Israeliksi vain lihan mukaan, siten todistaakseen, että Jumala oli hyljännyt kansansa ja siirtänyt rakkautensa koskemaan kristittyjä. Juuri tuolloin kirkko julisti saaneensa riemuvoiton kukistetusta Israelista ja vuonna 306 Konstantinuksesta tuli ensimmäinen kristitty Rooman keisari. Aivan aluksi hän oli melko suopea myös juutalaisille ja heille myönnettiin samat oikeudet kuin kristityillekin, mutta vuonna 321 hän määräsi kristinuskon keisarikunnan viralliseksi uskonnoksi ja sulki muut uskonnot sen ulkopuolelle. Tämä merkitsi kristittyjen vainon loppumista, mutta samalla alkoi juutalaisten diskriminointi, pitkä vaellus ja vainot. Korvausteologian mukaan seurakunta on siten uusi Israel ja saa osakseen kaikki vanhalle Israelin luvatut siunaukset ja Jumalan lupaukset. Hajannuksen joutuneille juutalaisille jäävät siten vain Jumalan tulevat tuomiot ja kiroukset, johtuen juuri edellä mainitusta syistä. Korvausteologia ei syntynyt pelkästään kristittyjen kirkkoisien toimesta ja opillisista käsityksistä. Siinä olivat tuolle vaikuttamassa myös monet juutalaiset oppineet, jotka olivat voimakkaasti vastaan sitä ajatusta, että Jeesus Nasaretilainen olisikin ollut profeettojen lupaama Messias. Tämä käsitys on edelleen esillä valtaosan juutalaisista keskuudessa. He odottivat jo tuolloin ja odottavat edelleenkin Messiasta, joka on vahva, voimakas sotapäällikkö, eikä ristiinnaulittu häpeällisen kuoleman kohdannut nasaretilainen rakentaja. Tätä käsitystä pidettiin esillä jo apostolisena aikana ja kuten muistamme, myös Paavali lukeutui aikana juuri tähän uskonnollisten fanaatikkojen joukkoon. Korvausteologinen käsitys on kuitenkin eräs niitä syistä, jotka ovat saaneet aikaan suunnattomia kärsimyksiä juutalaiselle väestölle, missä ikinä he ovat sitten asuivatkaan. Se on ollut eräs antisemitismin tai oikeammin antijudaismin voimakkaimmista alulle panevista teeseistä, jota myös jo natsihallinto hyödynsi omassa propagandassaan Hitlerin valtaannousun jälkeen. Huolimatta katolisen kirkon osuudesta korvausteologisen käsityksen aikaansaamisessa, ei koko syytä voi laskea heidänkään niskoilleen. Vielä tänään löytyy protestanttisten kirkkojen piirissä samoin ajattelevia, joten kristillisyyden korvausteologinen syyllisyys lankeaa hyvin laajan joukon harteille.
Paavali selvittää koko asian perinpohjaisesti kirjassa roomalaisille. Nämä sanankohdat ovat ilmeisesti jääneet korvausteologeilta lukematta. Kysyn siis, ei kai Jumala ole hyljännyt kansansa? Ei tietenkään, olenhan minäkin israelainen, Abrahamin jälkeläinen ja Benjaminin sukukuntaa. Ei Jumala ole hyljännyt kansansa, jonka hän on edeltä tuntenut? Vai ettekö tiedä, mitä Raamattu sanoi Eliasta? Hän syyttää Jumalan edessä Israelia. Herra, he ovat tappaneet sinun profeettasi ja hajottaneet sinun alttarisi. Minä yksin olen jäänyt jäljelle ja minunkin henkeäni he tavoittelevat. Mutta mikä on Jumalan vastaus hänelle? Minä olen jättänyt itselleni 7000 miestä, jotka eivät ole notkistaneet polveaan Baalille. Samoin on tänäänkin olemassa jäännös armon valinnan mukaan. Paavalin teologian mukaan Jumala armahtaa jokaisen, joka huutaa avuksi hänen nimeään. Nyt armo ei enää tulekaan ihmisen osaksi lain uhraamisen ja vuotuisten syntien tunnustamisen kautta, vaan uskosta häneen, joka on vapahtanut maailman ja sovittanut koko ihmiskunnan synnit. Pelastus tapahtuu tässä edes siis yksin uskosta, yksin armosta, ei minkään ihmistekoisen toimituksen perusteella. Ei juutalaiset, siis pakanat, kuuluvat tähän samaan joukkoon. Siihen kuuluvat myös ja vain ne juutalaiset, jotka ottavat vastaan tarjotun ilmaisen pelastuksen uskomalla Jeesuksen sovitustyön omalle kohdalleen tapahtuneeksi tosiasiaksi. Paavali oli kivikkoisella pellolla yrittäessään saada aikansa oppineita ymmärtämään, että juutalaiset eivät olekaan enää se valittu pappiskansa ja pelastus tapahtuisi vain kääntymällä juutalaisuuteen. Seuraavassa hän pohtii, miksi pakanat, siis ei-juutalaiset, ovatkin aivan odottamatta saaneet armon Jumalan silmissä ja he, juutalaiset, ovat joutuneet lapsipuolen asemaan. Kysyn siis, eivätkä he sitä varten ole hairahtuneet, että lankeaisivat pois. Eivät tietenkään, vaan heidän rikkomuksensa on koitunut pakanoille pelastukseksi, että he itse tulisivat kateellisiksi. Mutta jos heidän rikkomuksensa on maailmalle rikkaudeksi ja heidän tappionsa pakanoille rikkaudeksi, kuinka paljon enemmän on heille tuleva täyteys? Sillä jos heidän hylkäämisensä on koitunut maailmalle sovitukseksi, mitä muuta heidän armoihin ottamisensa merkitsee kuin elämää kuolleista? Paavali kampittaa korvausteologit perusteellisesti jo pelkästään edellä olevien sanakohtien perusteella. Hän toteaa, että Israel on hairahtunut pois Jumalan tahdon tieltä. Heidän tilalleen Jumalan lapsiksi onkin otettu pakanat, ei juutalaiset, ja samalla Jumala haluaa Israelin tulevan tietoiseksi ja myös hengellisesti kateelliseksi heidän osakseen koituvasta armosta. Kateellinen on tosin hieman heikko käännös, mutta parempaakaan ei suomen kieli tarjoa. Ajatus olisi, että pakanoiden kautta myös israelilaiset syttyisivät uudelleen ja vieläpä kiivaasti kaipaamaan Jumalan tahtoa ja läsnäoloa elämänsä. Israelaisten epäonnistuminen omassa jumalasuhteessaan toikin ei-juutalaisille mahdollisuuden saavuttaa Jumalan armoelämäänsä. Heidän, jotka Hosean tavoin eivät ennen olleet kansa, eivätkä ennen olleet rakkaita Jumalalle. Lopuksi apostoli toteaa, että Israelin ennallistaminen eli uudelleen armoihin ottamisen olevan kuin elämää kuolleista. Nyt he elävät hengellisesti nyt he elävät hengellisesti kuollutta elämää ilman Jumalan ja Pyhän Hengen läsnäoloa, johdatusta ja opetusta. Paavalin mukaan tulee siis vielä aika, jolloin tällainen uusi jumalasuhde ja hengellinen täyteys ja uusi liitto näkevät päivänvalon ja samalla alkaa heidän hengellinen kuolleista heräämisensä. Herran enkeli tuli Gilgalista ylisvuokkimiin ja hän sanoi, minä johdatin teidät Egyptistä ja toin teidät maahan, jonka minä valalla vannoin olin luvannut teidän isillenne ja sanoin, minä en riko liittoani teidän kanssanne ikinä. Jo kristinuskon toisena vuosisatana alettiin myös ymmärtää millennium eli tuhatvuotista valtakunta käsitettä toisin kuin miten se on Raamattuun kirjoitettu. Lanseerattiin termi nimeltä kiliasmi, siis myös oppi tuhatvuotisesta valtakunnasta. Mutta toisin kuin Raamatussa, kiliasmilla ymmärrettiin jo tuolloin alkanutta seurakunnan aikaa. Eikä
kuten Raamatussa aikanaan tulevaa Messiaan hallitsemaa kirjaimellistä 1000 vuotta kestävää rauhan aikaa. Näiden, kuten monen muukin opillisen harran ohessa, sekä kristikunnan että juutalaisuuden alitajuntaan näyttää iskostuneen voimakkaasta ajatus siitä, että pelastuskysymyksessä juutalaiset saavuttavat yhteyden Jumalaan jollain muulla tavoin kuin ei-juutalaiset, siis niin sanotut pakanakansat. Tätä teoriaa kutsutaan yleisesti kahden liiton teologiaksi. Se on edelleen monilla mielessään opillisena vakaumuksena ja voi siis hyvin. Jotakin asia voisi ymmärtää niiden juutalaisten taholta, jotka eivät usko, että Jeesus nasaretilainen oli ja on profeettojen ilmoittama Messias, mutta se, että useat kristitytkin ovat edelleen samaa mieltä, tuntuu jo opilliselta väkivallalta Raamattua kohtaan. Ajatus ei ole kuitenkaan myöhäsyntyinen, vaan kutakuinkin yhtä vanha kuin kristinuskokin. Sitä eivät kuitenkaan panneet alkuun tuolloisivat kristityt, vaan nimenomaan juutalaiset. Asiayhteys ilmenee usein Uuden testamentin puolella, mutta ensimmäinen vakavasti asiaan suhtautunut oppinut oli saksan juutalainen rabbi Maimonides, joka laati tästä teologisesta kysymyksestä julkilausuman jo 1100-luvulla. Siinä esitetty pääajatus oli se, että Jumala on valmistanut pelastukseen eri tien niin juutalaisia kuin ei-juutalaisiakin varten. Kristityt saavat sitten luvan odottaa vielä Messiansa ilmestymistä ja paluuta. Juutalaiset puolestaan pelastuvat muutenkin liittojen ja Jumalan lupausten perusteella. Myös he odottavat Messiasta, mutta vasta milleniumiin ja perustamaan sinne heidän mukaansa järjestyksessään siis 3. niin sanottua Hesekielin temppeliä. Samalla Maimonides toteaa ajatuksen juutalaisten evankelioinnista olevan tarpeetonta, sillä vain loukataan toisen vanhan uskonnon itselleen pyhinä pitämiä periaatteita. Tällaisena asian haluavat ymmärtää myös tämän päivän ne kristityt, joille Raamatun lukeminen on jäänyt lähetyskäskyn osalta puolitiehen. Maimonideksen mielipiteet eivät ole suinkaan jääneet ainoaksi asiaa koskeviksi paljon huomiota herättäneeksi kannanotoiksi. Sillä vielä vain vajaa 100 vuotta sitten asiaa piti esillä hyvin voimakkaasti myös toinen saksalaissyntyneen juutalaisoppinut Franz Rosenzweig teoksessaan Lunastuksen tähti. Myös Rosenzweig oli tutkinut kirjoituksia ja tietysti myös Maimonideksen ajatuksia, tullen lopulta samaan johtopäätökseen kuin edeltäjänsä. Juutalaiset eivät siten tarvitse mitään välimiestä Jumalan edessä, niin kuin kristityt, vaan he pelastuvat Jumalan antamien lupausten ja liiton perusteella. Rosenzweigin ja Maimoniden mukaan on siis olemassa 2 eri tietä Jumalan luokse ja iankaikkiseen elämään. Se liitto, joka tehtiin Siinailla ja joka koskee juutalaisia, sekä toinen, jossa tarvitaan välimiestä Jeesus Messiasta ja joka koskee ei-juutalaisia. Kyseessä on heidän mukaansa vain saman kolikon 2 eri puolta, yksinkertaista kun sen osaa. Vanhan testamentin profeetat olivat asiasta kuitenkin aivan toista mieltä, mutta ilmeisesti sekä Maimonides että Rosenzweig eivät huomanneet lukea aivan kaikkia kirjoituksia. Jeremia huusi Herransa puoleen tuskaisena oman kansansa käyttäytymisestä ja kohtalosta, saaden vastauksena Jumalan ilmoituksen, niin Siinailla tehdystä liitosta kuin Israelin kansaa kohtavasta uudesta sellaisesta. Katso, päivät tulevat, sanoi Herra, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton. En sellaista liittoa, jonka minä tein heidän isiensä kanssa silloin, kun minä tartuin heidän kätensä ja vein heidät pois Egyptin maasta, ja jonka liittoni he ovat rikkoneet, vaikka minä olin ottanut heidät omikseni, sanoi Herra. Vaan tämä on se liitto, jonka minä teen Israelin heimon kanssa niiden päivien tultua, sanoi Herra. Minä panen lakini heidän sisimpäänsä ja kirjoitan se heidän sydämiinsä, ja niin minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Saulus Tarsolainen, myöhemmin Paavalina tunnettu, oli eräs aikansa etevimmistä lain ja kirjoitusten tuntijoista. Tuon ajan oppineiden tavan mukaan hän osasi mitä ilmeisemmin koko Tanakhin, siis Tooran, psalmit ja kirjoitukset ulkoa. Ja häntä on syystäkin pidetty sekä lähes uskonnollisena nerona kuin myös samasta syystä fanaatikkona. Hän sanoikin itse edenneensä juutalaisuudessa pidemmälle kuin aikalaisensa ja kiivailleen mielestään Jumalan puolesta oikealla asialla. Paavalin ja Jeesuksen kohtaaminen Damaskon tiellä on eräs
puhuttelevimmista kääntymistapauksista koko Raamatun historiassa. Vasta ylösnouseen Jeesuksen henkilökohtainen ilmestyminen sai uskonoppinen fariseuksen ja rabbin ymmärtämään, että Jeesus on ainoa tie pelastuksen ja Jumalan yhteyteen, niin juutalaisille kuin ei-juutalaisille, pakanallekin. Tämä kohtaaminen sai entisen toorauskoisen fanaatikon kääntymän kristityksi ja vuorostaan tekemään selväksi muille aikansa oppineille, mitä oli tapahtunut. Mutta Saulus sai yhä enemmän voimaa ja saattoi Damaskoksessa asuvat juutalaiset ymmälleen näyttäessään toteen, että Jeesus on Kristus. Evankeliumin julistamisen tärkeys ei jäänyt milloinkaan Paavalin matkoilla taka-alalle. Se muodosti johtotähden ja suunnan, johon hänen koko opillinen tietämyksensä jatkossa perustui, ja jota tietoa hän myös jakoi aulisti, minne vain tulikin lähetysmatkoillaan. Apostolien teot kertoo meille, tullessaan aina uuteen paikkaan, Paavali meni ensiksi paikallisen synagogan ja julisti uutta oppia arvokkaimmille heistä, näyttäen toteen kirjoituksista sen, mihin itsekin uskoi. Kahden liiton teologiaan pitäytyvien kristittyjen soisi lukevan huolellisesti seuraavan sanankohdan. Se ei jätä mitään mahdollisuuksia tulkinnalle ja virheelliselle arvioinnille. Minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima itse kullekin uskovalle pelastukseksi, juutalaiselle ensin, sitten myös kreikkalaiselle. Kahden liiton teologit eivät todellakaan raamatullista ymmärrystä väitteelleen. Tällaisten harhaoppien ja käsitysten soisi jo vihdoinkin häviämään kristillisestä ajattelusta ja opetuksesta. Se, että juutalaiset pitävät tätä kahden liiton teologiaa edelleen voimassa, johtuu vain siitä, että heillä on edelleen tuo peite silmillään ja sydämellään. Siksi evankeliumi juutalaisille on aivan yhtä oleellinen asia kuin mitä se on kenelle tahansa, joka ei vielä tunne Raamatun ilmoittamaa tietä iankaikkiseen elämään. Kun olen itse keskustellut juutalaisten kanssa pelastuksesta ja siis iankaikkisesta elämästä Jumalan yhteydessä, olen törmännyt jonkin verran erikoisiin väitteisiin ja tulkintoihin. Yleisen käsityksen mukaan juutalaisten hyvät teot ovat portti taivaaseen. Siis juhlapyhien pitäminen, ympärileikkaus, sapatti, kosher, puhtaussäännöt ja käymällä katsomassa sairaita ja vanhuksia, muutamia mainitakseni. Kun vastakysymyksessä esitin, että jo profeetta Jesaja esitti synnin oleva erottava tekijä ihmisen ja Jumalan välisessä suhteessa, sain kuulla, että Jumala katsoo näiden meidän hyvien tekojemme, lain ja mainittujen säädösten pitämisen olevan suurempi etu kuin syntimme, ja siksi juutalaiset pelastuvat kirkkauteen, siis aivan omin voimin. Alkuseurakunta joutui aivan taipaleensa alkuvaiheessa vastakkain tämän samaan aikaan voimistuneen antisemitismin kanssa. Se ei kuitenkaan jäänyt ainoaksi uutta liittoa ja Jeesuksen sovitustyön kautta tapahtuvaa pelastusta vastustavaksi elementiksi. Roomalaisten hajotettua suurimman osan juutalaisista oman valtakuntansa kauimmaisille rajoille, samaan aikaan alkaneet kristittyjen vainot veivät heiltä niin ikään pois isiensä maalta, ja niin alkoivat myös erilaiset Raamatun vastaiset opit iskostua uutta pelastusoppia vastustavaksi voimaksi. Juutalaisoppineet ovat kautta tunnetun historian viehättyneet rakentelemaan useita erilaisia uskomus- ja oppirakennelmia, joilla katsottiin jo tuolloin ja katsotaan olevan edelleenkin merkitystä ihmisen ja Jumalan välisessä suhteessa. Mainitsen niistä esimerkin vuoksi muutamia tärkeimpiä, mutta tästä suuresta kokonaisuudesta tulee myöhemmin jaksoissa oma laajempi koosteensa. Erinään kaikkea tunnetuimmista ja vieläkin erinomaisen hyvin voimana harhaoppina mainitsen astrologian, joka on epäilemättä eräs koko ihmiskunnan historian suosituimmista palvonnan ja uskonnan kohteista. Se tiivistyy taivaan kappaleiden kunnioittamisen ja uskoon niiden johdattavasta ja jopa pelastavasta vaikutuksesta ihmisen elämään. Toisena merkittävänä vaikkapa kappala, juutalainen salatiede. Kabbalistiset juuret istuvat hyvin syvällä vanhan liiton aikaisessa juutalaisessa perimässä ja mystiikassa, ja on sekin edelleen tänä päivänä erittäin suosittu. Kolmantena vaikkapa gematria, joka on tullut hyvin tutuksi viime aikoina, sillä kaikenlainen raamattuun liittyvä mystiikka on valtamassa alaa ja sekoittamassa, jos mahdollista, myös kristityön ajatusmaailmaa. Gematria tarkoittaa hebrealaista numerologiaa tai lukumystiikkaa, jossa jokaisella aakkoston kirjaimella on oma vastaavuutensa numeroilla ja lukuarvoilla.
rabbit pitävät gematria suuressa arvossa ja ovat löytäneet sen puitteissa useita hyvinkin mielenkiintoisia vastaavuuksia eri nimien suhteen. Kuinka paljon niille tulee antaa todellista painoarvoa on kokonaan toinen asia. Mutta näiden lukuarvojen perusteella on pyritty rakentelemaan tiettyjä tosiasioita ja ennen kaikkea etsimään jumalallista viisasten kiveä, joka avaisi tutkijalle eskatologiset lopun aikoihin liittyvät näkymät ja jopa aikataulut. Nämä kaikki tällaiset harhaopit, anteeksi, tällaiset ovat nousseet useiden muiden harhaopien kanssa vastavoimaksi pelastushistorian uudelle muodolle, ehkä ennemminkin sekoittamaan pelastussanomaa kuin täydentämään sitä, mutta niistä kaikista laajemmin tuonnemmana. Näihin puhutteleviin sanoihin onkin hyvä päättää tämän kertaa jaksomme, sillä seuraavassa jaksossa tarkastelemme uutta muodostuvaa uskontoa, kristinuskon ja juutalaisen kaikkein pahinta vastustaja, nimittäin islamia. Pysy kanavalla, niin nähdään jälleen 2 viikon kuluttua. Hyvä katsoja, mikäli tämä ohjelma puhutteli sinua, voit tukea sarjan tuottamista soittamalla numeroon 06 00 020 30. Puhelun hinta on noin 13 euroa. Voit myös lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille. Muista mainita viite 3162 ja saajana Ristintuki ry. Lahjoitus onnistuu myös MobilePayllä ja tekstiviestillä. Kiitos lahjastasi!